No niin, meillä täällä seuraavaksi haastattelussa Ketterän managerina toiminut Pentti Kondro. Ensimmäinen kysymys, Ketterä juhlii tänään 60-vuotistaivalta. Miltä tuntuu olla tänään täällä paikalla? Täytyy sanoa, että on erittäin miellyttävää, että on saanut olla mukana täällä ja vielä päässyt mukaan tänne ja aistia tämän hienon tunnelman ja Ketterän uuden tulemisen. Aika paljon olet varmasti tänään jutellut ystävien kanssa, mitä tässä vuosien varrella on tullut, mistä tänään olette muun muassa täällä keskustelleet. No tästä Ketterän nykyistä sarjatilanteesta ja sitten myöskin, että miten tähän on tultu ja myöskin täytyy nostaa hattua näille Mikko Partasen johtamille johtokunnalle ja kaikkia näitä. Nämähän on ollut. Ja saman tien myöskin jutellut tästä Etelä-Karjalan kiekon noususta. Puhuttiin just äsken, että olisi hienoa, että pääsi siihen tilanteeseen, että Saipa Liigassa, Ketterä mestiksessä ja Pepo Suomessarjassa, niin se olisi koko alueelle hieno saavutus. Nimenomaan sama kuin Jyväskylässä viime vuonna. Niin, kyllä juuri. Ehdottomasti pitää kysyä tästä, kun en tiedä kuinka paljon olet ollut tässä vuosien varrella esillä, mutta Ketterällä oli aikanaan vähän haastavampi vaihe. Oli erittäin melkein sormea napsauttamisen verran lähellä, että seura olisi ajautunut konkurssiin, mutta sinä olet yksi niistä henkilöistä ja kaikkien mielestä se merkittävin, joka on seuran pelastanut, niin kuinka päädyit Ketterän manageriksi ja minkälaisia nuo ajat sitten olivat, kun meno ei, tai tavallaan resurssit eivät olleetkaan niin hyviä ja seuran olemassaolokin oli uhattuna jopa. No Ketterän manageriksi päästiin kyllä, tai päädyin oikeastaan puoli sattumalta. Vuosi väännettiin kättä ja edellisenä vuonna sanoi, että ei käy ja seuraavana vuonna minut oikeastaan houkuteltiin ja sen jälkeen kun minä siihen lupasin, niin sen jälkeen huomasin, että olin aika syvässä suossa. Ja tilanne oli Ketterän talousvaikutuksen osalta semmoinen, että seura oli joka paikan korvia myöten velassa. Ja ensimmäinen operaatio, että sai joukkueen kasaan, niin minun piti hoitaa tietyn määrän vanhojen pelaajien velkoja ensin. Seuraamaan velkoja noita pelaajille maksaa muun muassa Lipari, Äijälä, Tiasen, Matti, Puuskaisa ja niin edelleen, ennen kuin pojat suostu pelaamaan. Eli sai niin porukan pystyyn ja se oli niin se ensimmäinen problema tässä asiassa ja sitä mukaan sitten päästiin pikkuhiljaa eteenpäin, mutta ongelmahan oli se, että tilanne oli koko ajan niin epävakaa seurasalta. Ketään ei sano oikein sinne taustahenkilöihin ja niin edelleen, ja vaihtuvuus oli koko ajan suurta. Ja sitten oli tietynlainen epäluulo seuraa kohtaan, niin se oli hankalaa tilanne. Miltä tuntuu nyt olla tässä pisteessä, kun Ketterä on kuitenkin selkeästi, ja voisiko jopa sanoa huomattavasti taloudellisesti paremmassa jamassa kuin mitä silloin oli ja pelaa mestistä, niin miltä nyt tuntuu, kun olet ollut itse erittäin suuressa osassa mahdollistamassa tätä Ketterän nykyistä tilannetta? Totta kai se tuntuu erittäin hyvältä. Minusta on hienoa, että on päästy. Ja se mikä on, että nuoret miehet on rohkeasti ottanut härkää sarvista kiinni ja lähtenyt viemään asioita eteenpäin. Ja tämähän on ihan uskomaton tilanne. Ja sitten yksi asia, mikä on, että nyt pitää myöskin kiittää Imatran kaupunkia siitä, että pitkän, melkein parin vuosikymmenen taistelun jälkeen saatiin tämä Imatran spa-areena, mikä mahdollisti tämän. Ja tuollahan istuu tuo Tomi muun muassa näitä rohkeita pioneeria, mitkä tämä uutta hommaa vene eteenpäin. Että kyllä täällä on hieno olla. Ja se, että nyt näkee, että koko paikkakunta on niin sanottu on IPV:n ja Ketterän takana, kun luet lehtiä tai mitä vaan, niin on kaksi semmoista oikein mahtipaikkaa. Kaikkia muita unohtamatta, niin Ketterä ja IPV, niin näkyy joka paikassa tässä kaupungissa. Ja sitä kautta niin kaupungin imakokin on myöskin noussut omalta osaltaan. Ja tänne halutaan tulla. Se on uskomatonta, että tänne on pystynyt luomaan semmoista olosuutta, että tänne pyritään. Eikä ole enää niin kuin ennen vanhaa, että piti melkein mennä ongelle, saiko kalan vai ei. Nyt niitä kaloja on siellä joukkueessa aika paljon. Tuossa jo vähän paljastitkin, että ilmeisesti seuraat erittäin paljon Ketterän tekemisiä tänä päivänä. No, totta kai seuraa, mutta pitää myöskin tämmöinen vanhana seuraaksi muistaa se, että ei pidä liikaa ruveta utelemaan, koska ne muuten ovat sitä mieltä, että eikö se penaa vieläkään malta pitää kynsiänsä erossa tästä. Että en minä kovin paljon niitä kysele, mutta se, mikä, että
minulla jopa nykyisinkin kerrotaan aika avoimesti nykyisen aktiivien taholla, että mitä tässä seurassa puhutaan ja mitä minä aika hyvin tiedän tilanteesta, että pojat luottaa siihen, että minä en lavertele. Ei muuta kuin suuret kiitokset tästä haastattelusta ja päästetään sinut jatkamaan iltaa. Ei muuta kuin tervetuloa Spa-Arenalle seuraamaan aina pelejä. No seuraavan kerran tavataan Spa-Arenalle ensi lauantaina. Mitäs tuo ottelu muuta tulee päättämään? No, kyllä me nyt on noustu niin kovasti, että nyt pistän keupa nollilla kotiin. Viimeiset pelit on sitä luokkaa, että nyt täytyy uskoa. Ja Ketterähän on ylittänyt oikeastaan ne etukäteiset odotukset, koska tässä vaiheessa moninkertaisesti. Peli on todella hyvää. Joskus on pieniä notkahuksia ja nommosia, mutta peli on tosi hyvää. Sehän niin kuin näkyy, että ihmiset on myöskin kiinnostunut asiasta. Se on kyllä tuolla aina Imatran kaupungin kuvassakin huomattu. Suuret kiitokset haastattelusta. Kiitos. Ei muuta kuin törmäällä hallilla. Kuin myöskin törmäällä.